Maailman valo. Sielu rukka särkyneenä liekin lailla lepattaa. Tuli pieni tuikkivainen jotain voisin lohduttaa. Eksynyttä, onnetonta sielussansa toivotonta, siksi palaan pimeydessä ilman mitään aikomusta. Saatan silti tehdä hyvää, kypsytellä elon jyvää. Kuka tietää matkan määrän, oikaiskoon tämän polun väärän. Syytä en mä tiedä tähän, ymmärrystä sain niin vähän, vaan valon viesti aina sama, vaikka kärsit, silti palaa.